Tervetuloa sillan pääasemalle Suomen akateemisimmalle poliittiselle YouTube-kanavalle. Suomeen on mitä ilmeisimmin levittäytynyt tällainen toimintakulttuuri, jossa väärän mielipiteen omaavia ihmisiä ei haluta päästää yliopistoihin puhumaan. Tämä ilmiöhän ei ole uusi noin niin kuin maailmalla, mutta mun tietääkseni Suomessa ei ole juuri esiintynyt tällaista, että tullaan mielenosoituksellisesti häiritsemään ihan tavallisia luentoja. Katsellaan muutama minuutti tätä mielenosoitusta ja sen jälkeen vedän sitten semmoisen pienen yhteenvedon. Yliopistossa 15.11.2016 oli Matias Turkkilan luento. Aiheena oli sosiaalinen media ja verkostot tässä hänen perussuomalaisviitekehyksessään, mutta aihe lähti luonnollisesti polveilemaan luennon aikana vähän sinne tänne. Mitään pelättyä rasistista sisältöä ei luennolla kuitenkaan ollut, perussuomalaisten agendaa ei edistetty ja Turkkila vastaili hyvin asiallisesti yleisön hyvinkin kriittisiin kysymyksiin. Keskustelu tässä ympärillä on ollut aika omituista. Moni on sitä mieltä, että Turkkilan tuominen luennolle on ollut jotenkin väärin. Syynä on käytetty esimerkiksi safe space-teoriaa, Turkkilan asiantuntemattomuutta, rasismin normalisoimista, perussuomalaisten propagandan levittämistä ja vaikka mitä muuta. Somessa monet ovat olleet sitä mieltä, että Turkkilan kaltaisille henkilöille ei ilmeisesti pitäisi antaa yliopistolla tilaa tai oikeutta puhua, koska hänen kaltaiset henkilöt ja heidän esittämänsä aatteet ovat jo muutenkin niin esillä. Odotellaan hetki tässä, sieltä on tulossa. Okei, mä en lähde nyt tarttumaan sen suuremmin noihin esitettyihin kritiikin kohtiin, mutta toteanpahan vaan, että tällaista populistista oikeistolaista liikehdinnän nousua ei voi vaan lakasta maton alle. Me voidaan tehdä yliopistoista vaikka minkälaisia trigger warningeilla koristeltuja turvatiloja, mutta silti oikeassa maailmassa yliopiston ulkopuolella tapahtuu jytkyjä, tapahtuu brexittejä, tapahtuu Trumpin voittoja.
Ja yliopistosta pitäisi tulla ulos ihmisiä, jotka kykenee tarkastelemaan näitä tilanteita, ilmiöitä, ongelmia objektiivisesti ja monelta kantilta. Yhteiskuntatieteet tai mitkään muutkaan tieteenalat ei voi sivuuttaa ja sulkeutua näiltä globaaleilta trendeiltä ihan vaan sillä perusteella, että jollekulle saattaa tulla vähän paha mieli tai jostakusta saattaa tuntua hiukan uhkaavalta. Mä jotenkin kuvittelin, että Trumpin voitto viimeistään takois kaikille päähän, että siitä ei ole mitään hyötyä. Ei ole mitään hyötyä siitä, että haukutaan ihmisiä rasisteiksi tai suljetaan jengiä pois joltain tietyiltä keskusteluareenoilta heidän mielipiteensä vuoksi. Se ei enää hyödytä. Se on turhaa. Eli nyt niin kun pitäisi keksiä jotain vähän uudenlaisia lähestymistapoja, ja mun mielestä se, että otetaan tämmöinen niin kun ehkä yleistä vallitsevaa mielipidettä vastaan oleva ihminen puhumaan luennolle, niin siinä mun mielestä muodostetaan sitä järkevää dialogia, ja sitä ei tulisi häiritä, varsinkaan tällaisilla aivan nolla-asia mielenosoituksilla. Kiitos. Editoijan huomio. Rasismin vastustaminen ei ole nolla asia mielenosoittamista tai muutakaan, mutta tähän tilaan se ei silti sopinut.